VATTI, vastavuoroisuutta työelämäyhteistyöhön, on ammattiopisto Luovin ja koulutuskuntayhtymä OSA on yhteishanke, jota rahoitetaan Euroopan sosiaalirahaston rahoituksella. Hanke kohdentuu Pohjois-Pohjanmaalle, mutta sen tulokset ovat hyödynnettävissä valtakunnallisesti. Kehitämme ammatillisen koulutuksen ja työelämän yhteistyötä vastavuoroiseksi kumppanuudeksi erilaisten työpajojen, kartoitusten sekä muiden yhteisten tilaisuuksien avulla. Innovoimme toimintatapoja, menetelmiä ja palveluja, jotka hyödyttävät sekä yrityksiä, oppilaitoksia ja opiskelijoita. Kehittäminen toteutetaan kaikkien osapuolten yhteistyön. Edistämme erityistä sekä vaativaa erityistä tukea tarvitsevien opiskelijoiden työllistymistä ja osallisuutta. Lisäämme ammatillisen koulutuksen vetovoimaisuutta ja houkuttelevuutta niin työnantajille kuin koulutukseen hakeutuville. Kehittämiskohteena ovat myös opiskelijoille ja työnantajille kohdennettu nivelvaiheen työllistymisen tuki sekä opetus- ja ohjaushenkilöstön ajantasainen työelämäyhteistyön osaamisen varmistaminen. Pilotoimme myös alumnitoimintaa toisen asteen ammatilliseen koulutukseen. VATTI. Vastavuoroisuutta työelämäyhteistyöhön. VATTI, vastavuoroisuutta työelämäyhteistyöhön hanke toteutetaan Euroopan sosiaalirahaston rahoituksella. Hanketta koordinoi ammattiopisto Luovi ja kumppanina toimii koulutuskuntayhtymä OSAL.